oon Saija ja mä oon kontrabasisti. Mä lähdin opiskelemaan kansanmusiikkia siltä pohjalta, että mulla on toisen asteen tutkinto Jyväskylästä klassisen musiikin puolelta. Ja sitä ennen mulla on musiikkiopistotausta sekä kansalaisopistotausta. Mä opiskelin klassista musiikkia sekä kansanmusiikkia. Ja ennen tänne hakua, niin mä työskentelin muusikkona sekä toimin ryhmäohjaajana erilaisille pelimanniryhmille sekä aikuisten että lasten kanssa. Mä lähdin opiskelemaan kansanmusiikkia Sibelius Akatemiaan, koska mä halusin jatkokouluttautua. Ja mä tajusin, että klassinen musiikki ei ole sitä mun ominta musiikkia, vaan kansanmusiikissa mä voin yhdistää mun kaikkea osaamista sekä rytmisesti että melodisesti. Ja Jyväskylässä kun mä asuin, niin mestaripelimanni Kari Daablum kertoi mulle, että kansanmusiikkia voi opiskella yliopistossa. Mä toivon muusikon uralta sitä, että mä saisin mahdollisimman monipuolisesti ja pitkään työskennellä tämän ammatin parissa. Ja että mä saisin jossain vaiheessa myös jakaa sitä tietotaitoa, joka mulla on. Vinkkinä hakijoille mä sanoisin sen, että tuu omana itsenäsi. Että soita semmosia kappaleita, jotka saa sut innostumaan, mutta ne sopivasti kuitenkin haastaa sua. Ja soita semmoisella drivilla, että sun eteen mieli lopettaa.